ja naiset puhuvat paskaa. Kulttuuri on niille pastaa, jota levitetään leipien päälle. Kun ministeri sattuu tulemaan kylään. Taiteilijan närissään puree vastalla kattoja kynsiään. Ja miettii kuka ostaisi minulta taulun. Sille tekisin mä laulun. Lähtisin vaikka lemmikiksi omaksi seksuaaliseksi kulttuurielätiksi. Taiteilijaa voi panna joka reikään, kunhan perään vaikka satasen heittää. Sillä me kuulutaan vähemmistön seksuaalienemmistöön, koska aina vituttaa, koska aina vituttaa. Mutta kuka osaa vitutuksesta nauttia, kuka osaa vitutuksella vittuilla, sen täytyy olla taiteilija, mutta ministeri ei sitä huomaa. Siis kaatakaa herrat taiteilijoille lisää kulttuurijuomaa. Niin kukaan ei maailmassa mitä vittuakaan huomaa. Ministerikin luulee, että what the fuck on Jumalan luomaa. What the fuck? What the fuck on Jumalan luomaa. Sitä kulttuurijuomaa. Niin kukaan ei maailmassa mitä vittuakaan nyt huomaa. Ministerikin luulee, että what the fuck on Jumalan luomaa. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.